3. Tervetuloa Peliraadin ensimmäiseen videoarviointiin. Minun nimeni on Rami Sihvo ja olen pelimiehiä ja kirkon nuorisotyön ohjaaja. Tämä on todellakin ensimmäinen video. Tiedän, että mun ääni ei sovi hirveän hyvin mikeille. Mutta päätin näyttää teille vanhemmille, mikä tämä peli on. Koska olen kokeillut tätä jo 2 kertaa ja molemmilla kerroilla tuli valitusta vaimolta. Katselen mielelläni YouTubesta Steve Tropin videoita. Kyllä, se on se tyyppi, joka aina ne kakkii housuihinsa, kun jotain vähänkin pelottavaa tapahtuu. Ja joskus hänen videoistaan on tullut kommentteja nuorisolta ja aikuisilta, että toi on jotenkin sairas tuo mies, kun hän pelkää. Nyt tämä on hyvin pelottava peli. Minä en yleensä hätkähdä hirveän helposti, mutta tämä saa säpsähtämään aina välillä. Joten ajattelin teille näyttää, että miten nämä pelit vaikuttaa ihmisiin. Ja toivottavasti tehdä lisää videoita jatkossa. No niin, aloittamme pelin. Eli tässä kyseisessä pelissä on tarkoituksena etsiä 8 sivua, jotka kertovat tämmöisestä Slender-miehestä, joka on eräänlainen hirviö, mikä asuu tuolla aidatulla alueella. Näyttää vähän venytetyltä pukumieheltä. Ja tämä tosiaan, kun löytää tätä sivuja, niin tämä Slender-man lähtee perään sitten ja häntä ei saa katsoa. Et jos sitä katsoo, niin se lähtee tehokkaammin perään. Ja tosiaan niin kuin tässä on taskulampu, jossa on batteri, joka kuluu. Joten niin 8 sivua pitäisi löytää ja sitten toivottavasti peli on läpi. Tuolla on puut, tuolta mä oon aikaisemmin ainakin yhden löytänyt. Tässä voi juosta, mutta silloin käy näin ikävästi, että taskulampu osoittaa kohti maata. Noin. Täältä kuuluu jatkuvasti askeleita ja jos juoksee pitkään, niin alkaa kuulla huohottamista. Nyt toi sumu saa niinku selkäpiitä menevää niinku väreitä. Selkäpiitä pitkin menee väreitä tosiaan. Se on melkoisen todennäköistä, että se ei lähde perään, mutta tietääkseni se on täällä alueella ja ilmeisesti tarkkailee jostain kaukaa pelaajahahmoa. Hukaja huhuilee. Can't run. Hienoa. Ja nyt kun mä otan tän vasemmalla hiiren napilla, niin katsotaas. Pystyn jonkin verran juoksemaan, mutta niiden sivujen pitäisi vaikuttaa siihen, että mitä pystyy tekemään. Ja nyt painostava niin kuin ääni kuuluu kuulokkeesta. Eli tämä on juuri sellainen peli, mitä haluat keskellä yötä pelata. Ruutuun tulee eräänlaista häiriötä ja sitten jos sitä katsoo, eli oikein vai vasen? Mennään vaikka vasemmalle. Edellisellä kerralla mä oon pärjännyt tosi huonosti tässä, että mä oon heti joutunut kiinni. Katsotaan ympärille. Se ei ole hyvä taktiikka, mutta se olento voi ilmeisesti teleporttailla ympäri tätä aluetta, että sen syliin voi käytännössä myös juosta. Täällä papereita. Jos haluaisin pelata tämän läpi, niin olisi jo pitänyt varmaan löytyä. No siinähän nyt on. Siinä oli puita, eli se on varmaan jossain metsässä. Katsotaanpa.
tunneli. Kyseessä on tosiaan täysin ilmainen peli, eli netissä on porukoita, jotka tekevät monenlaisia pelejä ihan niin kuin jakaakseen niitä muille. Iso kulttuuri. Suomessakin on sitä. Siinä nähtiin. Siellä se oli. No, ei ole täällä mitään. Hyvä, lähdetään pois. No niin, eli vessa ja aika todennäköistä on, että jos tonne menee, niin se ilmestyy sitten pomppaa jostain syliin. Hienoa, pärjättäisiköhän me ilman tonne menemistä. Tietysti jos siellä on paperi, niin sieltä olisi ehkä kannattanut aloittaa tämä peli. Sitten ei oikein viitti katsoa taakse, kun se tietää, että se seuraa. Toisaalta niin pitäisi myös niin löytää niitä sivuja. Ja tämmöisessä tilanteessa, jos ihmisillä on vähänkin heikompi hermo, niin tulee kirosanoja. Tarpeeksi jännä peli. Ja tää on nimenomaan tehty niin pelottamaan pelaajaa. Siellä niin ihmiset tykkää pelätä jostain syystä. Me ei muuten katsottaisi kauhuleffoja, mutta liian nuorena ei saisi katsoa. Perusturvallisuus menee rikki. Niin, hyvä. Mä lähden sutena metsään. Joo, tosiaan yksi selitys on silleen, että jos ihminen pelkää aikuisena valtavasti, niin perusturvallisuus on järkkynyt lapsena. Tällaisen jutun on kuullut. Omalta ammatiltani olen kirkon nuorisotyön ohjaaja, mutta se ei tietenkään tee psykologian ammattilaista minusta. Mutta että joku kutina on, että koska siis normaali ihminen pystyy luottamaan niin omaan perusturvallisuuteensa, että on ollut se äidin rakkaus ja näin eteenpäin. Se tietenkään, jos jostain pomppaa joku ukko, niin se ei nyt ihan auta. Oli sinä sivu. Se taas tää näin, mitäs tää kertoo. Follows, jee. Hienoa, se lähti nyt perään varmasti. Vasemmalla aita. Kohta tulee muuten ennätys minulle. Tää on nimenomaan suunniteltu tähän ympäristökin, että mahdollisimman painostava ja mahdollisimman. Joo, ruudussa tuli pieni virhe, eli se on noin takasektorissa. Noin karkeasti ottaen. Toivottavasti ruutu nauhoittaa kunnolla. Tulee semmonen jotain, jonkinlaista, mitä kehtaa katsoakin. Ensimmäinen kokeilu nimittäin tällä kertaa. Ohjelmana käytetään Frapsia ja Ixus 300 on kamera, mikä nauhoittaa minua. Se on ihan peruspokkari kamera, mutta digikamera. Että järjestelmä ei ole mikään ihmeellinen, mutta kokeillaan nyt, jos me pärjättäis tällä. Sen verran pitkään hukassa, että joo, siinä se on takana, hyvä. Silloin se ei voi pumpata välttämättä.
takaisin peliin. Meillä on hiippari, joka on ilmeisesti kyllästynyt meidän harhailun perässä. Ihan kannoilla mä en ole vielä löytänyt muutaman sivun. Niin olin juuri sanomassa sitä niin, että herkkien ihmisten ei kannata oikeasti tätä pelata. Tämä on peli, mitä niin kuin ei arvioida sen mukaan, että minkä ikäinen ihminen on, vaan herkät ihmiset, älkää vaivautuko, myös aikuiset. Ala-asteikäisten lasten ei kannata. Lastensuojelulain ensimmäinen pykälä. Lapsella on oikeus erityiseen suojeluun. Melkoinen harhailuvideo kyllä tästä tulee. Se on varmaan ihan takana. No ei. Tämä sitten oli sivulla. Nyt kun mä lähdin tähän suuntaan, niin se ei. Mä en ihan tiedä miten se tää peli. Et se peli varmaan heittelee sitä vähän ympärinsä, mutta yleensä se saattaa vaan niin kun ilmeisesti niin seurata meitä. Pelaajahahmoa. Ehkä jopa samalla tahdilla. Tulimme taas. Nyt kuulostaa sen verran ikävältä, että kohta tapahtuu jotain. Slenderi haluaa varmaan nukkumaan nyt. Tällaista murinaa, että se on jossain tuossa lähettyvillä. Jaha, hienoo. Nyt meni taskulamppu. Ei näe päälle. Onneksi näytössä on noin kammat aika lailla. No niin, siinä se oli. Vaikka sen tietää, että se on siinä, niin silti kolme sivua. Niin, tämmönen on Slender, ilmaiseksi ladattavissa. En suosittele kaikille. Hyvää yötä ja painajaisunia täältä Kangasalta sitten.